Saipa JYP neljäs puolivälierä, ottelu on päättynyt lukemin 1-4. Ville Vainikainen, mikä on sun näkemys, minkä takia JYP oli tänään ton verran parempi? No, JYP teki sitä meidän maaliestä. Tässä montako maalia, 3-4 maalia tekikään. Ja siinä pitää olla kovempi. Että sitten taas toisinpäin tonne käyttää ne omat paikat sitten toisessa päässä. Että en mä niinku sinä muuta tällä hetkellä näe. Että. Jyppi puolusti myöskin tuon oman maalinsa edustaa tänään todella hyvin. Tuntui siltä, että tila ja aika oli melko vähissä siellä hyökkäyspäässä. Tuntuuko se myös tuolla jäällä siltä? No joo, ehkä. Vaikea sanoa. Ei mun mielestä silleen tuntunut, että sinne oli vaikea päästä, mutta kyllä me sinne saatiin kiekkoja ja sieltä pitäisi vielä saada maaliin asti ne kiekot. Näin juuri. Ottelusarja nyt tilanteessa 1-3 JYPille. Minkä asioiden kautta ottelusarjaa lähdetään nyt kääntämään, kun seuraava peli on lauantaina Jyväskylässä? No se on taas ihan uusi peli, että just oikeastaan mitä tuossa sanoi, että se oma maali edusta kuntoon, siitä ne JYP, mitä JYP on tehnyt siitä ne maalit, ne saadaan siitä ekaa miinustettua pois ja sit käytetään tosiaan ne meidän omat paikat tulla toisessa päässä. Itselläsi tänään liigaura ensimmäinen playoff-ottelu ja komeasti kiskasit siihen ensimmäisen maali Virkkusen paluukiekosta. Minkälainen fiilis jäi omasta ensimmäisestä playoff-ottelusta? No ihan ok, että tietysti vielä niinku semmoista pystyy haastamaan vielä enemmän niinku koko joukkue enää itsekin, että mutta tästä tämä on nyt tempastu alle ja tästä on vaan suunta eteenpäin. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.